No niin, terve vaan kaikille katsojille. Minä on Pottuksi, että ikinä arvo mikä on tämä peli. Näkee tuosta, nopot ei tiedä. Näkee tuolta, nopot ei tiedä. Pelaamme Skyrimiä. Skyrim, Elder of Skyrim. Ja niin edespäin, eli kaikkea Fusroda, paskaa ja muuta vastaavaa. Ja Bruno Moosea. Mutta tosiaan joo, mä yritän tehdä tästä tämmösen saaren, että mä vaan pelaan niinku kaikki muutkin mun saaret, että mä vaan pelaan. Mä en mitään mut tee, kun pelaan ja niin. Mutta tosiaan tehdään uusi mies, nainen, mies. Start a new game! Lataus screenissä menee ainakin puolitoista vuotta tämän kanssa. Paljosta vetoja, Jos tässä menee helvetin kaudessa, mä skippaan kaikki muut. Lataus screenit, koska se hidastuu sitten, ei kun nopeintuu. Ja niin edespäin, mitä vittua, miksi tuohon voi ruuvata? Jaa. Okei. Okay. Sama kuin John Lakella ihme ruuvia tulee tässä. Ennen kuin mennään peliä, voisi vaikka korjata tämmösen linkkuveitsinkin samaan. Eikä tässä mikään kiire on mihinkään. Tuossa kuitenkin menee jonkun aika tää latailee tää hommaa ja mulla ei tarvitse tehdä mitään varmaan 5 minuuttia. Teetä ja... erittäin ammatillista hommaa ja tukehtuu vielä ja... Kaikkein hienoa oikeastaan. Katsotaan se lataa tämän vuosiran puolella. Oho. Sehän on hieno. Mutta no niin, katsotaan. Mitenköhän nämä menis? Mä en tosta pelistä puhu ainakaan tällä hetkellä, koska mä haluan tietää miten nämä menee nämä jutut tähän. Tosiaan, tässä näkyy se Elder Scrolls 5 Skyrim. Fusradaa paskaa! Tadadam, tydydym, dabadam, bandandin, dabadu, dabadi, habijabba, tupu. Osaan laulaa erittäin hyvin! Ja siihen loppukin se wannabe laulu. No, jos mä nyt menis oikein, mä kaikki jutut. Mä en sä tiedä, kuulteko te yhtään mitään tosta pelistä. Minä kuulen. Kuulen jotain, mutta... En sitten tiedä mistään muusta. No, eiköhän toi nyt aika oikein. No niin, hyvä. Ai niin, pitäis ehkä katsoa mitä tapahtuu ennen kuin mä... No niin, hyvä, katsellaas. Hei, mulla ei oo tekstitykset päällä, jumalauta poika! Laitan tekstitykset päälle. Se on varmaan gameplays. Tydydyn, adepti, joo, ihan sama. Ilmeisesti ei. Display. Siellä. Ja general subtitles, näin. Kuunnelkaamme subtitlesia. Hiljaa. What's wrong with him, huh? Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King. En tiedä oikeesti kuuluuko tosta puhelusta mitään. Jarl Windhelm? You're the leader of the rebellion. Miksi sanoo sen tolle? You're the leader of the rebellion. Ja sitten... Oh god! Let's Sovngarde awaits. No, this can't be happening. No! This isn't happening. Kyllä se nyt vaan tapahtuu, kysypää. What village are you from, horse thief? Why do you care? A Nord's last thoughts. Ei kyllä tarvi ihan mennä oikein nyt mä jutut. Perkele kun mä joskus pienen auksen vahingossa nämä lukot tästä, niin nää meni... Kaikki nämä työkalut meni ihan pituilleen tästä. Yritetpä nyt sitten arvata mikä menee ja mihinkin noista vittu. Ja nyt mun kädetkin on ihan paskasena kun mä koskin. Jumalauta! Tyn dyn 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 blum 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 blum. Sillä on Tylemore! General Tullius, the military governor. And it looks like the Dalmor are with him. Damn elves. I bet they had something to do with this. Ai joo. Saba, tibi, tabu. This is Helgen. I used to be sweet on a girl from here. Wonder if Velod is still making that mead with juniper berries mixed in. Funny. When I was a boy. Imperial walls and towers used to make me feel so safe. No, eipä enää.
Nyt sä oot tommonen karski karvaperse jostain vitu ylähalmori perseestä, en minä tiedä. Ihan sama eikä välitäkään, mut kato nyt sitä vittu. Ootko sä käynyt vuoteen sun, perkeleen hauski homehtuu, kato nyt sitä. Mitä vittua jätkä oikeesti? Why are we stopping? Koska äitys on ruma. End of the line. No, I don't need to be here tätä muuta vastaavaa minä tii. No niin. We are not rebels. Face your death with some courage. Niin jumalauta poika. You've got to tell them. We worked with you. This is a mistake. Blokir. One at a time. Empire loves their damn lists. Miks sä rakastas? Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm. Bim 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 bim. Jarl Ulfric. Mä saattais olla ehkä noilla NPC:llä hauska tässä näillä tyypeillä hauska yrittää tappaa ton Jarlen, kun se on kuolematon. Et sä saa sille päälle irti vaikka mitä tekis. You can't do this! Halt! Noin. Ampu sitä jalka, kato. Ah! Step forward. Niin, mun nimeä ei oo listalla, saatana. Who are you? Who are you? No niin, katso taas. Me ollaan Nordi. Me ollaan Kajytti. Ensin ollaan Nordi, kattokaa. Elän vaihu vielä. Elän mun juttu! Mun vitsi! No, se meni sitten siihen. Mä esitän siltä, yritän vähän nopeammin vaihtaa, he. Ei mulla ole koko päivä aikaa, katsotaan vaan jo... Sitten kun sä vaihdat Nordista, no niin. Sitten vaihtuu, I'm a cat! Brrr. No niin, siinä se meni hieno juttu. Imperiaali on siinä, high elf. Tuossakaan näkyy se, että... Joo, mä lataan täy! Hyi saatana. Dark elf, hyi saatana. Breton. Hyöhä. Argonialaista hienoa. They can call upon the hist skin to regenerate health. Okei. Okay. Mutta halutaanko olla mage? Halutaanhan me olla mage. Että nuo orkit ei oo mageja. Wood elfit on archereita muistaakseni. Oliko imperialit mageja? They are skills with combat and magic. Okei. Okay. And the high elf. Okay, Alcignus Alder in the homeland of Somerset Isle. The high elves are the most strongly gifted in the arcane arts of all the races. Arcane arts. Onkohan se niinku magiikkia? Okei, okay, vois ottaa nämä koska magic skills. Joo, tuo on hyvä. Olemme dark elf. Painetaan R:ää. Eikö mitä vittu? Ei, kankele. Body. Presettejä katsellaamme. Hyi, näyttäähän mummolle. Näytät ihan mummolle, vaikka sä oot mies! Elä näytä mummolle! Stop it now! Noi. Kun on badass gangsta. From the hoods. Noi, siinä on kyllä kun. Tää tähän örkille. Hei, hei! Hyi säätänä. Eikä tämähän yhtään helpompaa tappaa, noin. Mä sotaan sitten, no hyss säätänä. Eikä mä voi laittaa se yhtään niinku, perkele, presetit toimikaa nyt. Missä se on se yksi wannabe hieno? Et sinä, ei nää ole mitään ristiä keskelle naamaa. Maalitaulu saatana. Noin, tuo on hieno, tuo on tämmönen kuin körmy. Tapan kaikki saatana, sitten veiktihän me halutaan olla niin iso, että jätkällä on kyllä muskelia enemmän kuin laki sallii. Head, complexion. Mitäs se tekee? No, olkoon siinä ihan sama. Face, nose type, antaa olla eyes, jees, kyllä, kyllä. Siis suomea kyllä ehkä voisi vähän muutella. Se kyllä hieno se yksi hius, mikä mulla oli tälleen jo äsken. En mä mitään kaljusta ainakaan halua tehdä. Oliko se tuo? Ei. Tuo oli se, mikä tällä oli. Ei mitään hiuksia oikeesti. No otetaan sitten tuimalta. Facial hair. Tuo on hieno tolta. Mä ehkä haluan ottaa tolle.
Kyllä, hyy. Arrrr! No, ihme jätkä. Ei vittu, tossa on aika paljon vaihtoehtoja. Otetaan ehkä se yks, mikä täällä oli jo. Mitäskö se näistä oli? Eikö se kohta nää? Se oli tuos. Jep. Hair color, no niin. Tää on tuommonen. Noin, are done. Finish and name your character. Kyllä, nimeksi tulee yllätys yllätys pottuks. Tää on mukaan tuon, mistä ei oo vielä. Another refugee? Gods really have abandoned your people, Dark Elf. What should we do? He's not on the list. I'm not on the list. Forget the list. He goes to the block. Ah, nyt se sitten unohtaa. Jumalauta, nyt se sitten lista unohtaa. We'll make sure your names are returned tomorrow. Follow the captain, prisoner. Ah, okei. Okay. Vitun naakka, mä tapaan sit joku päivä, jos mä näen sit. Mä tapaan sut ja sun pyllys, pylly, pylly, tapan pyllys. Tapan, tapan pyllys, tapan, tapan, tapan. Katohan General Tullius. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. You started this war, plunged Skyrim into chaos. Now the Empire is going to put you down and restore the peace. Voita sä yrittää, mutta se tulee mahtavaa, Alduin! What was that? Carry on. Carry on. Joo, ei se ollutkaan, kun semmonen iso vitun musta lohikäärme. Vitu nunna hil... Shut the fuck up! Nyt tuo lähtee joku... Oliko tuo? Eikö tuo? Vai tulikos tuolta? No niin, tuli siitä vierestä. Noin. Pää poikki ja pinoon! Niinku olis jo. My ancestors are smiling at me, Imperials. Can you say the same? No helvetis. Miks näinkö sen tarvii tämmösen nahkamaskin tohon, että joo, mä vaan tapaan 30 miestä tälleen näin, tämmönen maski päässäin. You Imperial bastard. Oho, siellähän on joku nahkka. Sadan nunna meni tuonne nurkalle. Excellent. Hiljaa, Rolof. Miks? Dark Elfää syrjitään, saatana! Ensin otetaan tommonen, että sen veretän tossa tahrii mun kaulaan, niin kun mä kuolen. Mitäkö mun tuo Tullius pääs karkuus? Tämä ihmettele. Jännäköinen ikkuna oli tullut mulle. No niin, kattokaa ne mun kaula tahri... Elää kato sen munia! Don't look at the balls! Miks sen silmä on tämmönen hirvo? No vittu, etkö itse nää? Saatana iso lohikär, musta kusipää on tuossa! Tappakaa se! Huutaa, saatana! Get down, Mr. People, to the safety! Ruraa, ruruu! No miten sinä saat kätes? Miks sä saat kätes, vappaksi minä en? Mikä vitu... Mitä vittu? Mistä se jätkä tuli? Vittu, se lenti tuolta. Joo, hei hei. Wop. Wop, Gangnam Style. Door suul, vittu. Shut the fuck up ja menehän siitä pois. What did you do? Ai mitä vittu, mutta eka kerta dramaakia tossa. Vaatteko sitä aina? Minä muista. Juokse pentu! Jarrunke, vittu jätkä saa juosta peräti! Ja sit täällä on tuo... Vitu wannabe badass, se vaan käveli tossa. Hei, toi on muuten se jätkä, täällä on sama silmä. Mitä vittu, tommonen vanha pappa vaan tappaa kaikki. Mitä vittu, sehän sieltä tulit? Ois vaan pysynyt. Your hands are bound! No vittu, ihan katsotaan. Hiljaa. Moi kiinnostaa, mä voin mennä minne mä haluun, mua ei kukaan väärää. Oi saatana. Jolle fuu! Lukeva nuh! Vai uh? Vai huh? Juoskaamme Stormcloakien mukaan. Aat. Mitä vittua?
Missä se Rolafi edes on? Ei oo. Mennäänpä tämän mukaan, nimittäin täällä on parempi. Täällä on parempi tämä alku. Tää on sen Smithin ystäviä muistaakseni. Siis sen Blacksmithin, mustan Smithin, mikä ikinä onkaan Smithi. Vittu. Niin tää on sen ystävä mies, herra. Ja sitä kautta minä sitten muistaakseni suon ironiaa siitä ja sitten vähän muuta kaikkea hienoa pystynyt Blacksmithingia kehittelemään ja kaikkea muuta hienoa ja loadiscreenissä menee yhä edelleen pitun kaa, mä unohdin, että mun pitää skipata nää. Niin se on niin kauan mennyt, kun mä luulin. Looks like we're the only ones who made it. Was that really a dragon? To bring us to the end times? No mitä vittu, kyllä sinä nyt näit sen. You should keep moving. Come here. Let me see if I can get those bindings off. No kokkel, no miksi minun pitää tulla sinne? You need your hands free. There you go. Take a look around. Aja. There should be plenty of gear to choose from. I'm going to see if I can find something for these bones. Ei, no niinpä tietenkin. There you go. Take a look around. There should be plenty of gear to choose from. Täällä puhuu kahdesti. Oliko se A? Ei ku R. R! Pär! Ei. Noin. Tuo oli musta siis mikä droppa, noin hyvä juttu, muistan vielä, kiitos. Tosiaan, mä palastan Magelle niinku mä varmaan sanoin. Voinko minä dual vieldittää, voinhan minä dual vieldittää koko päivän. Aha, se oli tuommoinenkin näpyrä. Mennään eteenpäin, kohta mennään eteenpäin, koko ajan menenkin, vittu mä saan laulaa mitään. Siellä pitäisi olla Johnny! Pitäisi olla tommonen iso kahden käden peruna. No, joo. Okei. Stamina low, vittu, mä heti yhden isku stamina ja low. Onko mä vieläkin kyykyssä? No. Aha, lucky. Finishing blows. Hei, sillähän se on muuten Iron perunahammeri. Hei, miksi sillä lentää verta? Ei kun ne mulla on niitä modeja aika paljonkin tässä, niin mulla lentää kaikkein hienoa näköjään. Ja oottakohan nähätte tämän Windhelmin. Onko se Windhelmi? Se on kyllä huhhu. Tän. Molemmilla kun on kahden käden assi. Aha. Vittu huti molemmista. Voisitko sinä tulla auttamaan minua? Miten mä blokkaan, kun mulla on kaksosta käytössä? En varmaan voi. Hei, nilkki! Miksi sä asseven? Etkä et sä ottanut sitä sille? Et siinä oli Iron Greatswordi. Magicka potioni. Potioni. Vähän lisää potioni. Potion. Yes, dun, boom, bim, bam, bim, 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 bim. Kyllä. Täälläpä saadaan taikoja, viitusti taikoja. Just stormblocki. Siinä sulle saatana. Pien hauskaa perille. You fellows happened along just in time. Otetaan vaan se siitä. Täällä musta saati vaikka mitä hienoa. Lockpickkejä, take all. Don't you even know what's going on? A dragon is attacking Helge. A dragon? Please, don't make up nonsense. Although come to think of it,
I did hear some odd noises coming from over there. Come with us. We need to get... No, pysty... Meneeköhän silleen, että mä teen vaan näin. Okei, eli tänne päin. Jei! Mä oon hyvä. Woo! Kaikuu, huone. Ottakaa me kaikki tavarasi. Onks täällä mitä hienoa? Ei. No totta kai minä otan. Of course, mä otan kaiken mitä mä saan. Olenhan minä. Pottu. Te peruna muusari. Vai mikä lie? Yritän nyt viedä suunnilleen kaikki mitä sitä löytyy. Joo, eiköhän tässä ollut kaikki. Heittäkäämme päällemme novise hoodit. Ja kaikki paskat. Noin, weapons. Books. You already know Sparks. Ai jaa! Kiva kun nyt kerrot niinku silleen, joo sä osaat sen jo saatana niin vittu. Mä osaan flamingin jo! Mitä mä tiedän mukaan molemmat näistä? Entä pitäis alku heti tietää, mitä vittua jätkä, vai pitäiskö? Padam. No niin. Täällä pitäis olla lisää lössiä, tapataan molemmat. Kill them all while you can. Padam padam. Torturer assistant. Oot kyllä aika körmynäköinen jätkä. Ei mulla muuta. Oh shit, kun oli... Ei ole tietä. Ulos! Noin, tie on kuolema. Se on ainoa tie ulos täältä. Et ammu minua! Melkein osuit minua. Pala. Hui. Hyvä! Hehehehehe! Siinä on se... Kuka tää on? Tätähän mun pitikin ootella. Mitä vittu, eikö se kuollutko se jätkä? Hähä! Kärvennyit! Kuolit! Paloit, saatana. Lönbob. Joo, yrittää. No miksi sä tiedät joku vanhan miehen luokse, kun vois lähteä meidän kanssa ulos täältä paikasta? Et sä tiedät, siellä on muhikäärme. Muhikainen, saatana. Oh, niin hyvää mehua. Oh. Kärkimä jakso... Hui saatana. Tuletko nyt sinä vittu sieltä? Minua ei kiinnosta härän vitun vertaa. Kyllä, tiedän, tulee, juokse. Kiire on jo. Altteja painan kivasti, että päästään pois täältä. Täältä saadaan kivasti rahaa. Saatiinko tätä rahaa? Saatiin. Ja potioni, potion. Ai niin, tosiaan, mähän muuten preorderasin pelin nimeltään Natural Selection. Se tulee seuraavana lauantaina. Lauantaina, hiihtoloman toinen lauantai. Koska niitähän on kaksi hiihtolomassa. Ainakin meille. En tiedä milloin teille sitä hiihtoloma on. Ja päivä tosiaan on. En tiedä, pitää katsoa puhelimesta, että kaikki tietää, että mikä lauantai on kyseessä, saatana. Lauantai, tänään on 15. toukokuuta. Eli seuraava lauantai tästä päivästä. En tiedä, monesko päivä se mahtaa olla, kun tänään on niinku maanantai. Kärventykköhän nyt. Aina mulla tosiaan muistaakseni on sitten semmonen mori, joka lisää damakee taijalle. Lisää damakee taijalle, koska taijat on niin aliarvostettu ja alipaskaa, joka tässä pelissä, ettei mitään järkeä. No tipohan alas siitä. No ei sitten, minä tipuin tosta alas siitä. Pidimpid... Eiku ei tuo ollutko semmonen. Kato, että tuli joku ruokakori, mikä tippuu alas. Ai tämähän se pystikin puottamaan alas. Oliko sille jotain hienoa? Altos vain. Shit! Älä mene sinne! Eron helmet. Kato mä se helmet, minkä mä luulen tämän olevan. What? Ah, okei. Okay. Might take it by surprise. I'll follow your lead and watch your back. No niin, sneakkaillaan vähän. Tapataan täällä magiikalla heti silleen. Kattokaa sitä. Pipidi papidi. Noin.
kuoli säätänä. Katsellaas. En mä tarvi mitään noista. Mä tapoin sen isä! Mennään isä, juoksaan! Juoksaan, mit juostaan! Blablabla. Ihan totta, eikö tämä näyttää kuule sisääntulo-reitiltä? The Saber Cat of Skyrim is a giant ferocious predator and will often ambush travelers who stray too far from the roads and into the wilds. Niin, muuten hyvä, mutta niitä vaan tulee jumalta niihin tielle aina puremaan mun hevosen perstä ja mitään muuta lie. Kannattaisiko nuo tyyppi joskus käyttää hammasharja tai muuta vastaavaa, ettei nyt tuommoiset hampaat. Saat niinku kupaa ja kuus muuta saman tien kuin nuo koskeekaan sinun nuo hampaat. Ja mä oon yhä edelleen ottaa pois nää kaikki latausruudut ja muut paskat. Joo, no. Minä muistan sen joskus. Koska tekee Elder of Skyrim. Fuck. Voisit nyt mennä, mulla ei koko päivää aika. No ei oo, mulla on aika lähelle koko päivä aika kyllä, mutta... No niin, sinä Vralos Havdar. Wait. Okei, okay, let's wait. Hui. Ääni kuuluu tuolta, mutta lohikäärme menee tuolla. Okei. Okay. Pickpocket Havdar. Hadvar, ei Havdar. Se on mennyt jo. He's gone for good this time. But I don't think we should stick around to see if he comes back. Jaka totta. Closest town from here is Riverwood. My uncle's the blacksmith there. I'm sure he'd help you out. It's probably best if we split up. Good luck. I wouldn't have made it without your help today. Mikä se Pralofi kuolikaan se? Varmaankin. Mut tosiaan täällä on ne... Talk to Alvor in Riverwood. Tosiaan, tehdään. Aha. Anteeks, mutta... Anteeks vaan, mutta ei, heillä ei ole lohikäärmettä. Ja ei, minä en tule varmaan teidän puolelle, ja ei, miksi tämä lagaa? Alkaako kovalevyn tilanne olemaan lopussa, vai onko tila lopussa kovalevystäni, niin vai miten se meni? Miksi tämä lagaa yks näin paljon? Stop it now. Täällä pitäisi olla makea kivi. Miks tässä on vaan kaksi ihan näin PTV? The Guardian Stone Discovered. Ah, ilmeisesti tähän tulee vaan ne kivet, joita sä voit itse käyttää. Okei. Okay. Kyllä lakaa vähän turhankin paljon jostain syystä. Aha! Odotellaan vähän aikaa, kun tällaista FPS nousee mahdollisesti. Se vaan lataa enemmän kyllä paskaa, niin se kyllä lakaa vaan enemmän. Tuonne kun katson heti lakaa. Okei, no mutta enköhän minä yritän kipitellä mahdollisimman nopeasti sinne... Mahdollisimman isolla lakillakin tietenkin, mutta yritän kipitellä mahdollisimman nopeasti tonne kylään. Ihan sama vaikka tää lakaakin minua, ei haittaa, mä tiedän, että tulee muutamat sudet vastaan. About rallaa siinä. Lakaa, niin en tiedä minne ammun. Ammun huti. Jee, vittu mikä ääni. Noin. Huikuttaako se rupais lakaamaan? Pitääkö vähän asetuksia puutella seuraavaa kuvassa siis sitä varten? Jännä kyllä, kun tää Aksim toimii niinku ihan 30 fps tasaansa ihan sama missä mä olin. Miksi, en mä ymmärrä miksi tää näin paljon lakaa täällä. Tiellä päin maailmaa. No, mutta eipä sitä sitten tiiäs. Se on pakko tyyli, mistä alkaas kuvauksen kanssa oli Windhelmi taisi olla. Ja sekin vaan, kun silloin mulla on niitä modeja käytössä, niin... Kaikissa näissä paikoissa on enemmän kaikkea... Niinku, oho, no sinähän oot harvinaisen seksikkään näköinen. Mä nyt saa ladata niinku tää joku päivä. Ai niin, nyt mä tiedän, mikä tekee tää lagaa. Mä niinku kuvaan tälle samalle kovalevylle, millä mä pelaankin. Mä näyttää harvinaisen hienolla. Meissä saaks joku päivä ladata nää tekstuurit tänne? Tuskin... Hei! Kone! Täällä on yhtä ihmistä. Lataa nyt, saatana! Aaaaah! No mutta joo!
Enkä mä lopeta kuvaamisen tähän, mun pitää kyllä vielä tallentaa, koska jos mä painan F9, niin se heittää kaiken ihan vituille. New save. Ja sitten se lataa kaiken, kun painan new save. Saatiinko me levelikki? Vai mitä oikein tapahtui? Ei, level 1! Mutta joo, mä lopetan tosiaan tähän tämän kuvaus kerran. Tykätkää tästä videosta, jos sä niinku tykkäät tästä, että mä pelaan Skyrimiä ja muuta vastaavaa. Mä yritän vähän parantaa tää toimivuutta seuraavalle kerralla sitten ja niin edespäin. Elikkä joo, muistakaa kommentoida ja tykätä tälle. Elikkä joo, hei hei. Heipä hei! Tehdään vielä näin.